No niin, oikein paljon tervetuloa jälleen Superkaupan jännittäviä tuotteita esittelevien tuotevideoiden pariin. Tällä kertaa meillä on esittelyssä ulkoisesti aivan tavallista monipuolista linkkuveistä muistuttava linkkuveitsi. Tästä löytyy puukkoa leirintätarpeisiin, löytyy tölkinavajaa tölkinavaustarpeisiin, sitten löytyy korkkiruuvi, jolla saa romanttisen kynttiläillallisen auki tarvittavan viinipullon auki vaikka leiriolosuhteissa. Tietenkin löytyy myös pullonavain, joka on myös tuossa tolkinavaimessa mukana. Mikä tekee tästä linkkuveitsestä ainutlaatuisen on kuitenkin tämä Transformers-ominaisuus. Eli tämä toimii myös lusikkahaarukkana. Linkkuveitsi avataan näin, lusikan ja haarukan osalta näin. Ja katso, linkkuveitsi voidaan erottaa kahdeksi erilliseksi osaksi. Näin, esimerkiksi leiriluotiolla tehtyä spagettia syödessä. Tästä vaan pyöritellään spagettia, dipataan kastiketta päälle ja nam massuun. Oikein hyvää. Toisaalta, jos syödään muuta kuin spagettia, sitten ei muuta kuin veitsi pois ja tällä sitten vaikka chup chup taittuu mehevä pihvi, joka on juuri grillistä laitettu retkeilijän lautaselle. Miksei vaikka kala, itse ongittu kala. Lisäksi tästä löytyy myös teelusikka, tällainen pieni söpö, jolla voidaan vaikka annostella vaikka, mitä nyt sitten annostellaankaan, vaikkapa hunajaa kahvin sekaan. Näin. Ja sitten kun ateriointi on suoritettu loppuun, nostetaan jälleen haarukka ja lusikka näin ylös, napsautetaan veitsi näin liitoskohdastaan kiinni, suljetaan lusikka, suljetaan haarukka ja noin veitsi-haarukka-yhdistelmä on siististi laukkuun tai reppuun tai taskuun sopiva linkkuveitsi. Näin, tämän kätevämpää työkalua retkeilijä tai miksei vaikka reissaa ja hostellireissaa ja ei enää rinkkaansa voi löytää. Hanki omasi superkaupasta superhintaan nyt.